Tervetuloa VHS-maailmaan, se on VHS-syksy ja tänään puhutaan vähän lännen elokuvista, kyllä, oi, Clint Eastwoodin tähdittämä Sergio Leonen toinen elokuva vuodelta 1964, A Fistful of Dollars, tai suomeksi Kourallinen dollareita, kyllä. Tää on ihan kiistatta yksi lännen elokuvan klassikko ja tässähän löytyy mulla niinku tää Nordic Video on tää tämmönen uudempi julkaisu ja sitten Nordic Video vanhempi julkaisu, mutta sitten unboxaan teille tuossa vähän myöhemmin ton vielä vanhemman Nordic Video julkaisun sitten kyllä, koska niin siis Clint Eastwood on ollut Suomen aina suosikki ja Suomessa on ollut aina, lännen elokuvat on ollut tosi isosti suosittuja elokuvia ja sen takia tääkin sai sitten niin kun ennen videolakia sitten 3 eri julkaisua ja viimeksi kun katselin, niin katselin sen tältä mahtavalta Kinolorberin 4K Ultra HD:lta. Eli tässä meillä on sliparikovilla varustettu tietysti region vapaa Ultra HD, jossa on vain englanninkieliseksi subtitlet kyllä, että Kinolorberi yleensä se on aluekoodattu, mutta koska niin 4K Ultra HD:ssa ei yleensä aluekoodia ole, mutta siis tässä Blu-rayssa on aluekoodi. Ei ole suomalaisia subeja, koska tämä on jenkkiläinen lafka kyllä. Tää on hieno julkaisu. Tässä on alkuperäinen kansitaide kyllä tässä sliparissa. Ja sitten tässä on sikana kaikkea ekstraa, on elokuvaa, historioitsijan, on dokumentteja ja kaikkea julistekokoelmaa ja mitä kaikkea tässä oli. Audiokommentaaria, parikin kappaletta ja kaikkea semmoista. Tää oli tosiaan siis, ei nyt tietenkään ensimmäinen spagettiwesterni mitä tuli, mutta kyllä voisi helpostikin sanoa, että tää oli se spagettiwesterni, joka sitten iskosti tämän genren sitten sillä lailla, että tää on sitä paskaa, mitä ihmiset haluaa katsella. Tää oli hirveä hitti maailmanlaajuisesti. Tää budjetti oli $200,000. Ja se tienasi maailmanlaajuisesti melkein $20 miljoonaa, eli melkein 100-kertaisesti tienasi oman budjettinsa takaisin. Ja paitsi, että tää oli Sergio Leonen vasta toinen elokuva, mutta tää oli myös Clint Eastwoodin sitten semmonen läpimurtoelokuva. Tää oli ensimmäinen Clint Eastwoodin pääosarooli kyllä, ja hän lähti Amerikasta kokeilemaan vähän, miltä se rapakon takana tuntuu se elokuvabisnes, ja kyllä se oli semmonen asia, mikä kannatti todellakin tehdä. Tätä roolia tarjottiin ensin Henry Fondalle, mutta se oli liian kallis. Tätä tarjottiin myös Bronsonille ja Bronsoni sanoi, että tämä on ihan tyhmä tarina, ei hän lähde tähän mitään tämmöiseen kouralliseen dollariin. Ja tosi monelle tyypille. Mutta Clint Eastwood otti sitten homman vastaansa, koska Eastwood oli jo, tää oli niin kuin ensimmäinen pääosarooli, mutta Clint Eastwood oli nähty kyllä niin kuin helvetin monessa niin kuin esimerkiksi TV-sarjassa ja pienissä rooleissa leffoissa. Se oli Universalin viikkopalkatussa näyttelijätallissa sitten, että esiintyi muun muassa Jack Arnold tuossa Tarantulassa sitten kyllä. Mutta joo, tää elokuva siis kertoo siitä, kun tämä Clint Eastwoodin No Name Mister saapuu sitten tämmöiseen kylän pahaseen ja siellä on 2 tämmöistä ryhmittymää sitten, toinen rosvojengi ja toinen tämmönen seriffiperhe siinä ja yhdessä sitten nää sitten on vähän tällainen niin tukkanuottasella ja Clint Eastwood tulee sinne vähän niin kuin hämmentään soppaa ja kylväen tällaista eri puraa se niin kuin ajaa ne toistensa kurkkuihin kiinni. Eli tämähän on Akira Kurosawan tää Yojimbo niin vähän uudelleen tehty, eikä ihan vähäkään. Tämähän joutuu oikeuskäsittelyyn sitten, että Kurosawa sanoi, että hei, tosi hyvä vitun leffa, mutta tiedätkö mitä, tää on se sama leffa, mitä mä tein aikana. Ja Sergio Leone joutui maksamaan sitten siitä pitki hampain sitten kyllä, tai tää tuotantoyhtiö joutui maksamaan siitä sitten joku 15% lipputulosta tai jotain semmoista. Joo. Tää on teknisesti, ei nyt mitään referenssimatskua tää Ultra HD, koska siis tämähän on Techniscope-elokuva. Eikö niin? Technicolor, anteeksi justi. Technicolor oli sitten se semmonen vähän halpis meininki, että samalle filmifreimille pystyttiin ahtaan 2 tämmöistä tosi wide scope-kuvaa. Tää oli vaikea tekniikka käyttää, mutta kun sitä osataan oikein käyttää, niin se saa oikein näyttäviä, tosi wide kuvia ja tosi tarkkoja kuvia.
Mutta niin kuin, siinä on vaan se huono puoli tässä Technicolor-järjestelmästä, se on, koska siinä on vähemmän kuvainformaatio sitten, koska se on ängetty niin samaan siihen filmiframeen. Vähemmän kuvainformaatio ja myöskin se on niin kuin, vähemmän, niin kuin, tiedätkö, se on hankalampi restauroida sitten siitä. Mutta mielestäni tämä Kinelorberin porukka on tehnyt ihan hyvää työtä. Tästä on saatu paskaa, että tässä ei ole HDR, High Dynamic Rangea, mutta niin kuin, mä luulen, että ne ei ole halunnut tehdä sitä restauraatiota, koska tää on aina saa niin kuin hardcore-faneilta paskaa, että kun sitä käyttää, samoin tässä For Few Dollars More, mikä on jatkoosa, niin ei ole HDR, eikä myöskään tietysti klassikko westernissä Good, Bad and the Ugly. Mutta ainakin mun silmään tää näytti helvetin hyvältä, ja toisin kuin tässä, missä nämä värit on vedetty ihan nupit kaakkoon, niin kun se on semmoinen seepion värinen, niin tässä nämä värit näyttää tosi realistiselta. Ja vielä tästä piti sanoa, että ei vitsi, että vittu, että siis tää vittu stereoääni, mitä tässä on käytetty tässä MGM:n FS-filmin julkaisemassa, siis se, että niinku jos joku puhuu niinku ruutujen eri puolelta, niin se on niinku vedetty niinku toisiin kaiuttimeen. Se on todella häiritsevää kyllä. Mutta tässä on onneksi niinku alkuperäinen monoääni, niinku, siis vittu, ei pysty kuuntelemaan tätä 5.1 ääniraitaa. Muistaakseni tässä ei ollut mitään vaihtoehtoa valita sitä. Joo ei, englanti 5.1, ihan vittun paska. Mutta joo, näin se on. Hetkinen, mä näytin muuten vain muutaman dollarin täällä. Siis ei vittu. Mullahan ei ole tätä. Tää on tyhjä kotelo siis tää. Vaikka tässä on siistimpi tässä uudemmassa Nordic-julkaisussa tää kansi, niin tää on tyhjä kotelo, koska se oli aivan liian huonossa kunnossa se Akfan paska taas, mikä mulla tässä oli, niin se oli ihan perseestä. Mutta tässä tosiaan Clint Eastwood, Kourallinen dollareita. Kourallinen dollareita on ehkä paras koskaan tehty lännen elokuva ja Clint Eastwoodin suuri läpimurto elokuva. Kourallinen dollareita on klassikko, joka jokaisen pitäisi nähdä. Indeed. Mun ymmärtääkseni kaikki nämä suomalaiset VHS on leikkaamattomia versioita. Tämähän on kohtalaisen brutaali elokuva kyllä tämä. Tässä sitten tässä Nordicin vanhemmassa painoksessa sanotaan, että Kourallinen dollareita on ehkä paras koskaan tehty lännen elokuva ja Clint Eastwoodin suuri läpimurto elokuva. Hän on kova ja brutaali osassaan täsmälleen niin kuin Clintin me tunnelemme. Joo, näin. Mutta sitten, ai, täältä tulee Iman kautta, Imalauta. Ei ollut halpaa, ei todellakaan ollut halpaa, ei todellakaan ollut halpa ollut saakeli, se on vain Kourallinen dollareita. Betamax-nauhana kyllä, alkuperäinen sateenkaariversio saakeli. Sateenkaarinen versio tästä kyllä niin on nyt saapunut kyllä. Täällä on se Betamaxi sitten. OK kuva, kuntotarkastettu Sonyn nauhurilla, widescreen 1.77. Mutta tätä on pitkään etsinyt, siis tää on tämän sateenkaarisarjan niin kuin ehkä yksi harvinaisimmista titteleistä ja ensimmäinen kerta kun näin tämän myynnissä. Ja jos muistatte, se oli siinä yhdessä videopörssissä sitten, niin mä junttasin sen ihan loppuun, niin check this out, vittu drop mic ja painoin sitä ostan nappia, koska tää nyt sattuu olemaan sieltä myynnissä, niin ostaa tärskäytiin sitten, koska niin kuin, come on. Kyllähän näitä nyt 3 pitää tietysti olla hyllyssä, tai no faktis, mutta niinku 2 pitää olla hyllyssä. Tän muuten sain tuolta Tervolasta, se oli se yksi vaihtokauppa mikä tehtiin, niin tää tuli sinne kaupan päälle. Ei tääkään mikään helppo, tai siis halpaa on, meinaa 70 on niin myyty viimeksi kyllä tämä 70, mutta niinku nää on nää Nordicit kyllä, nää on vaan semmosia mistä niinku pitää maksaa kyllä. No niin, katsotaan miltä tää kuva näyttää. Tässä myyjä on pistänyt lapulta tarkastettu 24.9.2019 ja on ollut hyvä kuntoinen nauha, mutta katsotaan nyt mitä mun Betamax-nauhuri tästä sanoo sitten. Kourallinen dollareita pyörii ja sieltä sitten pistetään kuule kappaamaan.
Welcome, Lieutenant. There is your gold, as promised. I hope the guns you will be giving us will be equally useful to our army. Keep me covered. I'm going to take care of those two. Tässähän on mulla muitakin näitä sateenkaaria, Spaku Westernia, Vedä aseesi, Sabatta, Providence ja Palkkiometsästäjät. He ratsastivat yhdessä, Bud Spenceri taisi olla siinä, ja sitten on tuolla taustalla on tommonen kuin Tequila vielä sitten siinä. Sitten mulla tästä löytyy Kuoleman peli. James Coburn, Bud Spencer, Telly Savalas, 3 kopla. Ja siitä vaan pojat sitten, Bud Spencer, Terence Hill ja Karambolan veljekset sitten. Mä oon aina miettinyt, onko se kummelisketsi otettu nimi toista. Varmastikin on. Halleluja amigo, Bud Spencer ja Jack Palance ja Karampa paholainen kannoilla. Ja siellä löytyy vielä Leonard Mann elokuvassa Kosta ja hienoa sateenkaarisettiä. Sitten hieman kulahtanut hopeasatula ratsastaja siellä on perällä häpeämässä. Ja lännen vaarallisen mies löytyy siitä. Ja karatekauhu lännessä, kyllä kyllä. Taistelu punaisella hietikolla. Ai, pahat kierrot ja katalat. Thomas Millian ja Eli Wallach ja Gillian Gemma ja sitten Elämänä tai kuolleena on semmonen. Ja sitten on muitakin hyviä sateenkaarivilmejä sitten, mihin voidaan palata sitten kyllä kun VHS-filmejä sit yleensä perataan. Siellä on kaikkea hyvää huippuherkkua. Mutta tämmönen VHS-jakso tällä kertaa sitten. Toivottavasti tykkäsit ja paina tykkää, jos tykkäsit. Ja hei, jos on tullut jotain kysyttävää, niin kommentoi ihmeessä. Meinaan näitä VHS-ja kyllä löytyy lisääkin sitten, mistä voidaan puhua sitten. Heitä kommenttia vaan, jos tulee mieleen joku semmonen, mitä haluaisit ehkä ehdottaa tähän ohjelmaan. Tai sitten jotain muuta tosiaan kysyttävää, niin heitä siihen näin. Ja hei, minä kiitän, että jaksoit katsoa ja nyt suosittelen sinulle seuraavaa video, joka tästä voit mennä sitä sitten seuraavaksi katsomaan. Oi. We can fight! Yeah!